Haluatko työskennellä koirien kanssa ja nähdä työssäsi kädenjälkisi? Tässä TE-live-lähetyksessä Kuonolan koirien spa- ja päivähoitopalveluihin Helsinkiin etsitään uusia trimmaajia. Kuonola on kasvava perheyritys, joka tarjoaa trimmausta, koirien kynsien leikkauspalveluita, pesu- ja hierontapalveluita sekä päivähoitoa. Kuonolalla on tällä hetkellä 15 työntekijää 3 eri toimipisteessä Herttoniemessä, Töölössä ja Lauttasaaressa. Mennään katsomaan tunnelmia Kuonolasta. Terve! Moikka! Tulitko trimmiin? No niin. Me halutaan tarjota helpotusta siihen, että kun asiakas valitsee trimmausaikaa, niin sen ei tarvitse miettiä kauheasti sen omia aikatauluja, että mihin väliin se sovittaisi sen trimmin, vaan se voi tuoda sen tänne heti aamulla, jolloin me tehdään se aktivointi ja tuotetaan sille koiralle virikkeitä ja että se saa olla lajitovereidensa kanssa ja hän voi tulla työmatkalla hakea koiran sitten ja sitten se on trimmattu ja on saanut olla päivähoidossa ja kaikki on niin kuin hoidettu. No me rekrytään nyt ensisijaisesti trimmaajia, että me saataisiin sitten uusia tai meidän trimmaajia ripoteltua näihin kaikkiin toimipisteisiin ja että niistä olisi tarpeeksi työvoimaa. Mehän kasvetaan koko ajan ja meidän trimmaajilla on mahdollisuus halutessaan edetä vastuuhenkilöksi vastuuasemaan. Kaikki trimmaajat on kyllä vakituisessa työsuhteessa ja ne itse saa päättää, että minkälaista työaikaa he tekee. Tarjotaan kyllä ihan täydet tunnit, mutta työntekijä saa itse vaikuttaa siihen, että kuinka paljon tekee. Ei välttämättä tarvitse olla kokemusta ennestään. Riittää, että on avoin ja asiakkaisiin päin reipas ja semmoinen, että tulee toimeen ryhmässä ja on myös tarpeeksi itsenäinen. Saattaa olla semmoista, että ei ole välttämättä ketään asiakasta, mutta sitten yleensä ne ajat käytetään välinehuoltoon, siivoamiseen ja muiden auttamiseen. Ja tylsää ei tule eikä kyllä anneta tullakaan semmoista kiirettä, että kyllä sit kaikki auttaa toisiaan. Voi ottaa ihan rennosti kyllä. Tervetuloa Kuonolan toimitusjohtaja Suvi Liukko. Kiitos. Suvi, mitä uutta Kuonola on tuonut koiranhoitoon? No, Kuonola on tuonut koirien hyvinvointipalvelut 2020-luvulle. Me ollaan rakennettu trimmaus- ja päivähoitoliiketoiminnasta monistettava konsepti. Me tarjotaan tasalaatuisen laadukasta ja ammattitaitoista trimmaus- ja päivähoitopalvelua. Erikoisuutena voisi kertoa vaikka meidän drop-in-palvelusta. Asiakas voi aamulla töihin mennessään tuoda koiran meille Kuonolaan päivähoitoon. Ja päivän aikana koira saa leikkiä muiden lajitovereiden kanssa ja ulkoilla. Samalla koira trimmataan. Ja sitten kun asiakas tulee hakemaan koiran työpäivän jälkeen Kuonolasta, niin hän saa hyvinvoivan, hyvältä tuoksuvan ja kauniisti trimmatun koiran kotiin. Chatti on auki. Voitte laittaa kysymyksiä ja kommentteja ja osallistua keskusteluun, niin vastaamme kysymyksiinne lähetyksen loppupuolella. Myöhemmin tässä lähetyksessä kuulette myös Kuonolan työntekijän Mariannen ajatuksia työstään. Kuonolan toiminnalle tärkeitä arvoja ovat koirien, kuten myös työntekijöiden hyvinvointi, vastuullinen toiminta asiakkaita, työntekijöitä ja yhteiskuntaa kohtaan sekä avoimuus. Suvi, miten tämä avoimuus näkyy Kuonolan arjessa ja miksi se on teille niin tärkeää? No, Kuonolan arjessa, työntekijöiden arjessa tämä avoimuus näkee niin, että meillä ei ole mitään turhia hierarkioita ja kaikkia kohdellaan tasa-arvoisesti. Me pystytään myös Kuonolan työyhteisössä puhumaan kaikenlaisista asioista. Me pidetään myös viestintää tosi tärkeänä asiana ja pidetään meidän työntekijät ajan tasalla kulloinkin ajankohtaisista liiketoimintaa koskevista asioista. Työntekijät vastaavat työtehtävillään koirien hyvinvoinnista sekä asiakaspalvelusta, joka tähtää asiakkaiden odotusten ylittämiseen. Mitä taitoja työntekijällä tulisi olla, että hän pystyy ylittämään asiakkaiden odotukset? No, tärkeimpänä me varmaan arvostetaan kädentaitoja ja sitten sellaista ammattiylpeyttä. Ylpeyttä tehdä juuri tätä työtä ja tehdä se hyvin. Sitten tietysti motivaatio alalle täytyy olla suuri. Plussana on sosiaaliset taidot ja sitten taito kuunnella asiakasta.
Kuonola odottaa uudelta työntekijältä vastuullisuutta, motivaatiota sekä hyviä sosiaalisia taitoja. Kun te odotatte työntekijältä vastuullisuutta, niin mitä se käytännössä on ja miten te tuette siinä? No, Kuonolalle on tärkeää, että Kuonolan ohjeita ja Kuonolan tapaa toimia noudatetaan ja että yhdessä sovituista asioista pidetään kiinni eikä työkavereita jätetä pulaan. Meillä on töissä luottonaisia ja luottomiehiä ja työt tehdään hyvin työajalla. Ja sitten vapaa-aika on omaa aikaa, jota myös sitten Kuonola kunnioittaa. No, millainen koulutus tai työkokemus hakijalla tulisi olla? No, me etsitään Kuonolaan tekijöitä eri profiileilla. Me haetaan jo valmiita kokemusta omaavia trimmaajia, joko yrittäjä- tai työsuhteeseen, mutta meille on tervetulleita myös tekijät, jotka on kiinnostuneita alasta, mutta joilla ei vielä ole alan työkokemusta. Näiden osalta on tärkeää, että heillä olisi jo hieman kokemusta aikaisemmista töistä ja ylipäätänsäkin työelämästä. Meillä on paljon naisia töissä ja naiset on edelleenkin sydämellisesti tervetulleita, mutta peräänkuulutan myös sitä, että tämä olisi myös miehille erittäin sopiva ala. Ja tämä on hyvä työ, kunhan sen vaan ensin oppii. Kuonola lupaa tulevalle työntekijälle edistää hyvinvointia, tarjota hyvät työnteon edellytykset sekä mahdollisuuden kehittyä. Suvi, miten Kuonolassa työntekijä voi sitten kehittyä? No, työntekijä voi kehittyä ottamalla pienin askelin enemmän vastuuta. Meillä on käytössä Kuonolassa tällainen urapolkumatriisi, jota seuraamalla sitä urapolkua voi viedä eteenpäin. Ja kaikki on itsestä ja omasta motivaatiosta ja halusta kiinni. Ja me kyllä palkitaan kaikki, jotka haluaa mennä eteenpäin uralla ja annetaan siihen mahdollisuuksia. Aloittavan trimmaajan lähtöpalkka on 10 euroa 50 senttiä tunnilta ja se nousee kehityksen ja edistyksen mukaan. Kokeneen ja osaavan trimmaajan palkka on noin 15 euroa tunnilta. Suvi, mitä etuja te tarjoatte teidän henkilökunnallenne? No, tärkeimpänä mä voisin mainita sen, että meillä on hyvin joustavat työajat ja myös lomista saa aika paljon päättää itse, että milloin ne haluaa pitää. Sitten tietysti meillä on kilpailukykyiset työsuhteen ehdot ja meillä on sitten tällaisia kivoja juttuja kuten pentuvapaat ja sitten hierontaetu ja tietysti sitten yksityiset työterveyspalvelut, muutamia mainitakseni. Hyvä, jatketaan Suvin kanssa hetken päästä lisää. Kävimme Töölössä Kuonolan operatiivista päällikköä haastattelemassa. Katsotaan seuraavaksi Marianne Pennalan haastattelu. Mä oon työskennellyt täällä Kuonolassa nyt 4 vuotta, muistaakseni. Mun urapolku täällä Kuonolassa on lähtenyt liikkeelle siitä, että musta tuli ensin eläintenhoitaja koirapäiväkodin puolelle. Sitten mä aloin opiskelemaan oppisopimuksella trimmaajaksi. Eli sitten musta tuli myös trimmaaja ja aloin tekemään trimmauspuolella töitä. Sitten mä etenin esimieheksi. Olin trimmaajien ja eläintenhoitajien esimiehenä. Ja sitten meille tuli lisää toimipisteitä, niin sitten mä etenin vielä lisää. Eli musta tuli operatiivinen päällikkö ja nyt mä johdan sitten kaikkia toimipisteitä ja olen sitten myös tässä käytännön työssä paljon mukana ja kierrän meidän eri toimipisteissä ja katson, että hommat sujuu ja niin poispäin. No täällä me päivisin meillä saattaa olla pesupäivä. Esimerkiksi tämmöiselle koiralle niin voidaan tehdä semmoinen pohjavillan poistopesu. Ja
sitten me esimerkiksi toi Cocker-spanieli tossa, niin se on tänään trimmattu ihan kauttaaltaan. Eli mä oon tänään leikannut sen karvat lyhyeksi omistajan toiveiden mukaisesti. Ja nyt se on semmoinen hyvä käytännöllinen tollasilla keleillä tuolla ulkona. Ja tässä työssä haastavinta on ehkä sellaiset koira-asiakkaat, jotka ei ole välttämättä niin tottuneita käsittelyyn, eli ne saattaa olla aika hankalia trimmattavia ja ne saattaa pelätä, joskus olla ehkä vähän aggressiivisia sen takia, koska niitä pelottaa, niin se on haastavinta ehkä tässä työssä, että saa sen koiran luottamaan itseensä ja että saa sen tehtyä. No mun työssä on parasta se, kun mä saan työskennellä tällaisten kanssa täällä päivät pitkät. Nämä on niin iloisia yleensä, että ei täällä voi olla itse silleen huonolla mielellä, kun nämä piristää aina päivää, nämä iloiset kaverit täällä. Käydään seuraavaksi läpi chat-kysymyksiä. Täällä on Seikku kysynyt, että mitkä on trimmaajan tärkeimmät luonteenpiirteet? No, trimmaajan täytyy olla sekä henkisesti että fyysisesti vahva. Eli mieleltään henkisesti vahva siksi, että me tehdään noin 4 koira-asiakasta per päivä per trimmaaja. Ja koirat ei välttämättä aina sitten ymmärrä, mitä me heiltä toivottaisiin. He voi liikkua pöydällä ja heillä voi olla paljon asiaa. Niin sitten kun tulee sellainen hetki, että on vaikka vähän stressaantuneempi koira pöydällä, niin pitää jaksaa ottaa koira huomioon ja olla lehmän hermot ja jaksaa tehdä asioita loppuun. No mitä sellaista teillä on tarjolla, mitä kilpailijoilla ei ole? Mitä te tarjoatte teidän asiakkaille ja työntekijöille? No työntekijöille me tarjotaan varmaan tämmöinen joustava ja hyvän kulttuurin omaava perheyritys, jossa on hyvä tehdä töitä ja elää. Ja sitten ehkä tärkeänä mainita se, että meillä oikeasti on laadukkaimmat ja moderneimmat työvälineet ja salongit, missä sitä työtä tehdään. Ja se on tosi tärkeä ja iso asia. Kate kysyy täällä, että I don't speak fluent Finnish. Can I apply? Of course. Totta kai. Eli meille on tosi tärkeää se, että osaa tehdä työt hyvin, mutta suomen kieltä ei tarvitse osata. Eli englannin kieli on välttämättömyys ja sitä täytyy osata hyvin. Meidän asiakkaat on kansainvälisiä ja englantia osaavia. Et se on meille ainoa edellytys. Emilia kysyy, että voinko hakea parturikampaajan koulutuksella kokemusta omista ja perheen koirista 20 vuoden ajalta? Ehdottomasti. Parturikampaajan työ on varmasti todella hyvä pohja hakea trimmaajan uralle, koska silloin on jo paljon kokemusta siitä, että miten saksia ja konetta käytetään. Trimmaajaksi nimimerkillä kysyy, että onko teillä koeaikaa, minkä aikana mahdollista irtisanoutua, jos työ ei olekaan itselle soveltuvaa? Kyllä meillä on koeaika. Eli kaikissa meidän sopimuksissa me käytetään kaikille ihan samanlaista sopimusta, kun meille tullaan ensimmäisen kerran töihin, niin on 6 kuukauden koeaika. Ja kumpikin osapuoli sitten saa sitä koeaikaehtoa käyttää. Onneksi sitä ei yleensä kummankaan tarvitse käyttää. Lindy kysyy, että onko teillä viikonlopputöitä? Meillä on, mutta pyritään pitämään ne minimissä. Eli meille on tärkeää se, että meidän työntekijät voi hyvin ja heilläkin on viikonloput vapaita. Meillä on tällainen kiertävä järjestelmä, jossa yleensä noin 3 tai 4 viikon välein 1 lauantaivuoro osuu kohdalle. Sitten Juuli kysyy, että minkälaista koulutusta tai ohjausta on tarjota vasta-alkajalle? Eli kun meille tulee ihan vasta-alkaja, niin meillä on ihan Kuonolassa oma prosessi, millä tavalla kouluttaminen lähtee käyntiin. Tämä työhän on sellainen, joka opitaan käytännössä tekemällä. Se on ainoa oikea tie. Mutta sitten me tehdään kolmansien palveluntarjoajien kanssa yhteistyötä ja tehdään yleensä tällaisten henkilöiden kanssa oppisopimus. Me tehdään yhteistyötä esimerkiksi Taitotalon ja Salpauksen kanssa, josta sitten me voidaan ottaa tällaisia teoriapäiviä tai tämmöisiä erikoisrotupäiviä, joissa sitten käydään vielä erikseen opissa.
Anniina kysyy, että miten nopeasti palkka voi nousta alkupalkasta? No palkkauksen kehitys riippuu siitä, että kuinka nopeaa kehittyy siinä työssä ja pääsee siinä eteenpäin. Ja sitten tietysti tärkeää on se, että miten paljon itse haluaa ottaa vastuuta asioista. Ja palkkauksen kehityksessä me katsotaan suuntaviivoja sieltä urapolkumatriisista, joka Kuonolassa on käytössä. Hyvä. Kiitoksia kysyjille. On tullut mukavasti kysymyksiä ja voitte laittaa vielä kysymyksiä chattiin. Suvi jää lähetyksen jälkeen vastaamaan loppuihin kysymyksiin. Suvi, minkä takia kannattaa hakea juuri Kuonolaan töihin? No, Kuonolassa on hyvä tehdä töitä ja me tehdään porukalla merkityksellistä työtä. Me parannetaan meidän koira-asiakkaiden ja myös osaltaan koirien omistajien hyvinvointia. Ja meillä on työnteon edellytykset kunnossa, meillä on modernit tilat ja meillä on erittäin hyvät työvälineet tehdä sitä työtä. Ja sitten meillä on kehittymismahdollisuuksia. Et tervetuloa vaan meidän porukkaan mukaan. Kiitos Suvi, kun olit mukana. Kiitos. Jos siis kiinnostuit trimmaajan työstä, niin lähetä vapaamuotoinen hakemus viimeistään maanantaihin 2.5. mennessä osoitteeseen info@kuonola.fi. Kiitos seurasta ja nähdään taas TLV-kanavalla.